Jaa, maanantai aamu huomenta, sun puutukkuri taas tässä. Tässä on lähdössä nyt popkatti kaivuhommiin. Tämä painonhallintaongelma nyt, mikä yöllä iski, niin se on ihan taivaan tosi asia. Vakava asia vielä kaiken lisäksi tuo painoasia, koska niin kuin minä sanoin, minä olen tuossa 6-17 kiloa laihuttanut marraskuusta, niin tässä on etelliset työhousut. Tänne menisi 2 lonea melkein, että se on niin kuin, niin sen takia ei kannata tätä hyvin alkanutta matkaa toholata. Mulla on sitten, minä näytän tuo mihin juttuun se nyt kuuluu ja liittyy tuo, mutta nyt mennään niin, nyt otetaan aamupaino. Niin ensinnäkin eilen sitten, kun tämä ilmeinen ongelma, niin minä iltapalaksi söin yhden puranan pelkästään ja sitten lasillisen vettä. Ja nyt sitten niin joka aamu on kuitenkin punnittava oikeasti tässä jutussa. Töhvelit pois jalasta. Nyt on niinku semmonen suunnilleen oikea. Eilen oli vähän se ehkä turvotusta ja kaikkia muita. Niin nyt on oikea meininki. Eikö tämä on nyt jotenkin... Kun tämä nyt jotenkin Miten se pitää laittaa tässä? No niin, eli siinä on aamupala. Siinä on 3 kalakkunaa leikettä ja joku tuommoinen patukka, kampritse patukka se ohjelma. Ja vettä pitää juoda, uskokkaan tämä eläkkää, niin vesi on painonhallintaa. Sitä pitäisi ihan hirveästi latkia. Ainakin se 2 litraa päivässä. Koettakaa edes 1,5 juoda. Se auttaa painonhallintaa. Kahvia tietenkin. Nyt kierre poikki. Se on tosissaan me oivallettiin metsämanin kanssa näillä Amerikan metsien miehillä ja kultakuumeessa, niin koko kausi on pilalla, jos hommat pysähtyy, ja se on heti tappio joka sekunti. Ja jos joku kone menee rikki, niin se on tappio tietenkin koko ajan. Niin tämä on vähän sama asia, että tappiohan se on kuin hirveän työn tehnyt tuo, ja sitten lähtisi paino nousse. Tämä on, vaikka siinä on pientä mustaa huumoria ehkä, niin aivan tosissaan minun kohdalla painonhallinta otettava. Ja se asia. Onneksi jääkiekkokausi alkaa tässä ihan näillä näppäimillä, että pelaa maalissa ja pelaa kentälläkin, niin se vähän se auttaa. Mutta siinäkin pitää sitten muistaa, ettei lisää syömistä. Tuossa on ehkä nyt 250 kaloria tähän aamuun, niin sillä lähettää. Jos se siellä tonnissa ja 1400, nyt pitää ehkä muutama päivä mennä vähän tämmöllä vähän yli 1000, mutta kun 1400 ja 1600, niin tippuu varmasti paino. Eikä ole nälkäkään, kun syö noin oikein. Sehän se oli yllätystä, ei ollut nälkä ollenkaan. Enkä tuotakaan sen, kun mä en markkinoin, mutta tuo ainut, joka mulle on nyt toiminut, tuo Kampritsen ohjelma. Että en tiedä, miten muilla, kaiken maailman kikkailuja ja muita koittanut eläessä. Että tästä sitten popkatin kaivuu hommilla. Että ei popkatin kaivuu, toivottavasti sitä ei tarvitse kaivaa, mutta popkatilla kaivaa. Nyt on tottuen hetki tässä punnihtimisessa. Vaimo soitti tuossa jo reilu tunti sitten, että Viitasaarelta lähtenyt, niin se on ihan näillä näppäimillä. Niin äkkiä piti juosta tuolta. 81,5. 81,5. Minä olen päässyt melkein saanut kiinni. On tää siltikin yli kilo. On siltikin yli kilo. Ei persetti nyt, se taittaa tulla kuuluu. Se on. Ei muuta kuin Vaakajärveen vaan sinne. Se tuli nimittäin nyt. Nyt on lähettävä muina miehinä. Yli kilo on nyt kuitenkin tuota rikkaa. Kun nyt jatkuu vaan kuitenkin tämä projekti, mutta männällä ei puhuta mitään. Ja vaaka on hukassa, se on uusi ostettava, mutta minä parissa päivässä kerkiän tuo saa kiinni kyllä.